Moikka ja tervetuloa uuteen videoon kaikki katsojat. Nyt me ollaan saavuttu metsään. Tästä alkaa metsäseikkailu. Nyt on löytynyt kovaa virtaava aika. Moikka, me löydettiin kivipohja. Täältä virtaa tosi kovaa. Ja mistä tulee ihan jäätävästi. Ja tuossa se on. Moikka! Tää on siis se sama putken toisella puolella. Tähän voidaan noin astua näin. Tuolla tulee aika paljon vettä. Tässä virtaa aika kovaa. Tuossa on pato. Siitä tulee vähän vettä yli. Sitten se virtaa tästä. Siitä vettä virtaa tästä näin. Niin. Joo. Tuolta näkee läpi. Tuolta ei kyllä kävellä hirveästi. No niin, hei hei. Tossa tosiaan oli tuo pato, siitä tulee putki. Se menee tästä ali. Tästä se menee. Ja sitten se tulee pois täältä. Ei kun siis juuri toisinpäin. Se menee tuolta ja sitten se menee tuonne. Niin. Niin, joo. Täällä on tosi paljon vettä. Täällä on ihan jäätyvästi vettä. Ja viimeistä vettiin. No niin. Niin. Tästä mennään. Sitten tässä on tällainen kohta. Kohta me näemme hienon padon. No niin. Tämä on tosiaan jossain keskellä kihoja. Niin. Ei olla metsässä siis. Tai ollaan silti metsässä, mutta jossain. Niin. Nyt löytyi lahonnut puu, missä on paljon sieniä. Myrkyllisiä. Ei noi oo sieniä, kun noi on sellaisia pahvoja. Ei pahvoja, vaan pahkoja. Eikö pahvoja? Tästä menee polku tänne, jota ei kyllä hirveästi näy. Sitten se menee tästä tänne. Tästä tänne. Sitten menee tästä tänne. Tuossa on joku putki. Menee taas tästä tänne. Näin. Näin. Sitten tässä on oksa. Mutta sitten pitää mennä ali. Ja sitten täältä löytyy pato. Wow! Ja toi ei todellakaan ole mikään Majavien rakentama pato. Toi on meidän rakentama pato. Ja katsokaa tätä eroa. Veden ero. Tällä puolella on tämän verran vettä, mutta sitten tuolla puolella on ton verran vettä. Katsokaa nyt tätä. Ei kyllä tarvii näyttää. Kyllä tarvii. Eikä tarvii. Sitten tässä on aika tosi paljon vettä. Mitä sä yrität? Tuolta vedestä tulee puu. Ja täällä sataa vettä. Kiva. Näin. Joo.
Vielä kauhuelukuva.